Moro! Mun nimi on Aleksi Vilkko. Mulla on päällä tämmönen Jokon kisahaalari. Haalari toimii oikein hyvin. Aikaisemmin on ajanut pilkkihaalarilla reitillä ja umpisessa, niin tulee yleensä aika kuuma ja hiki. Sitten kun menee jääsiirtymään, niin tulee yleensä kylmä. Nyt on tää haalari. Tää on kuorihaalari ja tän alle voi pukea ihan mitä itse näkee parhaaksi ja hyvin pitää lämmön. Itellä on ihan perus kalsarit alla ja muutama tekninen paita tuossa päällä ja toimii 20 asteen pakkasessakin jopa tälleen. Eikä siinä, lähdetään vetämään kypärä päähän ja tuosta Jokon hanskat ja kelkka tuli. Tämmöstä settiä. Kuten näette, haalari toimii oikein hyvin. Lumilukot pitää. Ei tuu mistään lumi läpi ja kelpaa pöllyttää hangessa. Suosittelen.